No niin, tänään me ollaan Malagassa ja mennään katsoa suomalaista bändiä Velvet Clubille. Niillä oli eilen konsertti Granadassa ja tänään sitten Malagassa ja mennään katsoa. Millä fiiliksillä pojat toi ja miten eilinen keikka meni ja mennään vähän jututtaa. Hello, this is Marco, the bass player of the Toxics, and we are here in Malaga at the Velvet Club. Ja moi, minä olen Jens, Toxicsin laulaja, ja me ollaan täällä Malagan Velvet Clubilla, jossa me soitetaan meidän kiertueen toinen keikka tänään. The Toxics from Helsinki, Finland. Malaga, are you ready? Toxics on rock'n'roll-bändi Helsingistä. Me on aloitettu aika lailla tasan tarkkaan 10 vuotta sitten. Ja tää oli alkuun tämmönen triopohjainen bändi, missä mä itse asiassa soitin rumpuja ja lauloin ja meillä oli 2 kitaraa, mutta nykyään me ollaan tämmönen big band. Ja meillä on tämmönen kunnon rocky action päällä. Meillä on Portugalissa meidän levyyhtiö, että meillä on semmoista pientä ehkä niinku kosketuspintaa tänne suunnalle, että me julkaistiin vuosi sitten meidän toinen LP ja sen verran tiedän, että täällä on kova rockimeininki ja paljon rockiklubeja ja mahdollisuuksia soittaa, niin tää on siinä mielessä tosi siistiä, että täällä on paljon kaupunkeja ja paikkoja, minne voit tulla rockailemaan, että tää on oikeastaan meille niinku tämmönen ihan paras paikka soittaa melkein. So far it's been great. Like most of the shows have been sold out. We've had like great response. Yeah, and Kyllä. yeah, it's been great. Like we felt so welcome by the Spanish audience. So let's hope it stays that way for the rest of the tour. Yeah. All the groupies coming. It's a little hard, but what can you do? It's like you have to just accept it and go straight to the action and Embrace it. We have shows every day, but like the sound checks and everything are quite late. So today we spent a few hours on the beach on a town nearby to here. I don't remember what it was called, but had some vino de verano and great paella. And a paella. And, that's a great Spanish dish. In case you didn't know. Well, we expect crazy rock and roll action every night, and at least we are gonna give it to the audience. So we hope that they accept it, and just like Hurricane said, nyt ne räjäyttää. Hell yeah. Take care of one another and keep rocking. Come to the shows, buy our records, and stay free. Yeah, and I just want to say
Peace. Gracias, gracias, we are the Toxics from Helsinki, Finland! Moi, mä oon Tero The Toxics-bändistä, Helsingistä, Suomesta. Soitan toista sähkökitaraa. Mä oon Tuomo, myöskin Toxics-bändistä, myöskin Helsingistä ja Suomesta. Soitan rumpuja. No siis mulla tää on ensimmäinen kerta Espanjassa ja täytyy myöntää, että mä tiedän Espanjasta aika vähän. Okei, no mä oon kyllä käynyt turisteeraamassa täällä muutaman kerran, että ihan täällä Malagan seudulla ja sitten tuolla Barcelonassa, Madridissa. Sen mä nyt tiedän, että aina on ollut tosi mukavia ihmisiä, hyvää ruokaa, kauniita maisemia. Mukavaa ollut. En mä nyt tunne Espanjan kulttuuria ehkä hirveän tarkasti, mutta vaikuttaa hyvältä. Ja so far niin kuin kaikki, niin kuin, tää oli tosiaan eka kerta kun ollaan soittamassa Espanjassa, niin senkin puolesta niin kuin soittajana on tuntunut hyvältä mestalta, että on mukavia paikkoja ja hyvä yleisö. Ja ei valittamista. Flamenco, Picasso, paella. No mun odotukset oli, että espanjalaiset saattaisi olla vähän ehkä vilkkaampia ja ulospäin suuntautuneempia ja ehkä jopa riehakkaampia kuin esimerkiksi yleisö Suomessa. Ja ainakin eilinen keikka niin kyllä vastasi odotuksia. Ja jotenkin mä ehkä toivon vielä lisää tätä tulevilta keikoilta. Joo, aika sama. Marko meidän bändistä oli aiemmin käynyt Espanjassa soittamassa ja meillä oli viimeksi oli rundi tuolla Saksassa ja Belgiassa, niin siellä oli niinku paras keikka Belgiassa, niin Marko vertasi sitä, että yleisö on sellaista niinku aina täällä. Ja kyllä mä odotan sitä, että niinku heti ensimmäisestä biisistä niin yleisö heittäytyy mukaan ja alkaa tanssimaan ja uppoutuu musiikkiin. Odotan tältä kiertueelta lomaa arjesta ja Suomesta. Ei nyt ensisijaisesti, mutta sitten mä odotan hyviä keikkoja. Ja mä odotan, että me tehdään semmoinen vaikutus Espanjan tähän karaoke-skeneen, että me päästään tänne uudestaankin ja päästään soittaa festareille. Ja ehkä mä odotan, että miksei vaikka joku espanjalainen bändi innostus tulee Suomen keikalle. Niin kuin pieni lapsi täällä paikassa, missä mä en ole koskaan ennen ollut. Tapaan uusia ihmisiä joka päivä ja näen uusia kaupunkeja ja syön herkullisia ruokia. En mä tiedä. Mä toivon vaan niin kuin lisää tätä ja vielä enemmän näitä tulevilta päiviltä. Ihan niin kuin Terokin sanoi, niin otan tämän osittain myös ihan lomailun kannalta ja virkistystoimintana. Voisin hyvin kuvitella itseni lomailevassa täällä tulevaisuudessa. Sama juttu, kyllä mielelläni tulen lomalle ja varmaan tulenkin joskus. Että täällä nähdään sitten suomalaiset ja espanjalaiset. Yeah, I'm Danny from Microsurco Bookings. I work in this tour with the Toxics. Yeah, good band.
Hei, mä oon Luttisen Ilkka ja mä soitan kitaraa Toxicsissa. Me ollaan Jenssin kanssa näitä perustajia ja jäseniä tässä bändissä. Joo, täällä Espanjassa on tosi mukavaa kiertää, että homma toimii ja ilma on vähän parempi kuin Suomessa tähän aikaan vuodesta. Eilen oli ihan hyvä keikka. Hyvä keikkapaikka ja hyvä yleisö. Eiliseltä keikalta odotin ehkä enemmän, mutta toisaalta me aloitettiin eilinen keikka tiistaina. Tiistai on vähän ehkä huono päivä keikkailla noin missä tahansa. Yleisö on yleensä vähän vähemmän. Mutta tästä se lähtee, tänään tulee toinen keikka. Tänään vedetään vähän eri settiä ja vaihdetaan vähän biisejä, että pysyy mielenkiintoisena. Mutta tänään vedetään tosi lujaa, niin kuin aina. Yo siempre trabajo con rock and roll en general, bandas de rock and roll, bandas buenas. Y en España hay una buena escena, pero no siempre es fácil, depende de las ciudades y del día de la semana. Trabajo con Toxics porque los conozco por un sello de Portugal, Chaputa Records, y creo que es una muy buena banda de garaje rock. Y es su primera cita aquí en España. Y vamos a ver cómo funciona todo para que vuelvan próximamente de nuevo. Los músicos son buenos músicos y son buena gente, son great. Yeah, rock and roll people, good. Mä odotan, että tulee paljon yleisöä ja voitaisiin taas jonain päivänä tulla tänne takaisin kiertueelle, että kiertue menisi niin kuin kokonaisuudessaan hyvin. Tähän asti on mennyt hyvin. Mä oon käynyt täällä paljon lomalla ja mä oon varmasti tulossa tänne lomalle uudestaankin, mutta myös varmaankin soittamaan tullaan. Että...
we got one more.